Olipa sitten kyseessä hulppea mökkikylä tai pieni mummon mökki, Raita Environment ja meidän yhteistyökumppanien verkosto, Raita Pro-verkosto, auttaa mielellään. Kartoituksesta ei veloiteta mitään. Suunnittelu ja laitteiston asennus voidaan hoitaa halutessasi avaimet käteen -periaatteella. Tai voit mahdollisesti tehdä sen myös itse. Kesämökistä saa helposti kakkos- tai vaikka ykkösasunnon, kun hoitaa käymälä- ja jätevesiasiat kuntoon. Me autamme mielellämme pitkän kokemuksemme avulla.